Make the ground shake. Juu, elikkäs pikkasta vlogia olisi tässä tekees, tai mulla onkin joku mopotoidalaki leipo vähän pahemmin ja sen takia en oo oikein video jaksanut tehdä, kun ei oo oikein motia ollut, niin muuten joo, ihan hyvin on just menossa tankkaamaan tässä kaverin kanssa ton selillä ja ajattelin nyt pitää tässä pienen puheen sitten, että joo, no siitä ykävideosta niin ei oikein hyvää kommenttia tullut ja kaikki on vähän sitä mieltä mitä vittua ja mut joo, vitut niistä sitten ja eteenpäin. Juu, oli kyllä joku 3 kuukautta, 4 kuukautta jopa poistaa PV-käytöstä, kun edellinen omistaja oli hitsannut eturattaakin vähän vammaisesti ja se oli muutenkin ihan paska se kone. Se oli aivan perseestä ja ei sitä voinut käyttää. Siinä oli lohkeamia ja kaikkea ja muuta jännää ja kaikkea hienoa. Joo, mitästä? Että näin. Sitten voi tankille ja jonnekin muualle. Vois mennä tästä. Joo. Ja kiva päivä ja vaikka vähän aamusti satoja ja kaikkea. Hienoa. Juu, ja tästä uudesta koneesta vähän niin kaveri kone nyt tässä kiinni. Vanha kone melkein valmis, remontoitiin vähän. Ja niin. Tässä on 80 nyt kiinni ja 15 millinen kaasari. Kulkee joku se 12 piikkisellä eturattaalla ja näin, niin kulkee se joku, olisiko joku 65-70. Ei se sen enempää kulje. Pitäis hommalla ehkä, no en mä tiedä. Tää huutaa kyllä ihan kivasti, mut Jaha, YouTube-katsojat. Jonne ei saa eessää. Ei oo mukana. Eikö ollu ikää? Eikö ollu ikää? Kui? Miksi sä ostit sit ees, jos sulla on ikää? En mä osta. Kui? Niin. Ei tää kuva. Siinä näkyy vaan. Niin käyt vetilaamaan YouTubesta kanavaa.